No niin, tästä läht... No niin, nyt lähtee se viikonlopun vietto ja kipasin postissa ja täällä oli kirje. Mä avasin tämän valmistelun kirjan. Moi Niilo, anteeksi. Meidän viime juoto, ei kun mikä, joituksemme, jossa oli mummea ja sitten ES, ei kun ma... ei kun Megaforce lyttääntynyt ja sitten ja Styroksia, niin mä oon pirusti. Toivottavasti saat näistä tavaroista tyydytystä ja toivomme, että antaisit anteeksi viime lahjoituksemme. Toivomme, että hymy irtoaa näistä tuotteista. Joo, ei mitään hätää. Ei mitään, että kyllä tulee anteeksi. Ei tässä mitään. Saa lukea videolla. Pidä lippu korkealla ja tanko liukkaana. Luki tässä, että katsotaan mitä täältä tulee. Täältä tulee... PS2:lle Killzone-peli. Tämmönen tuli PS2:lle. Tuli sitten. Ja mitäs muuta täällä on? Täällä on tällaiset Sonin kuulokkeet. En tiedä, onko mistä, täytyy kuunnella, onko hyvät kuulokkeet. Tommoset tuli. Sitten täällä on pari fitness-patukkaa. Tämmösiä patukoita, kaksi kappaletta tuli. Sitten täällä on PS2:lle tämmönen peli. Voi olla ihan hyvä. Yes. Ja sitten tota täällä on... Tää on hyvä, tää on hyvä. Katsotaas. Tää on hyvä elokuva. Arskan... Joo, Arskalta tää... Isä on turvamies. Tää on hyvä. Joulu, joku joulupläjäys, kun tää on turvamies. Toi on hyvä. Mitäs muuta täällä tulee? Sitten täällä tulee... Kato, onnentähti. Kyläkauppakahvia. Kattokaa, veljet, keskisen kahvia. En ole tällaista tähtikahvia maistanutkaan. Nyt maistellaan sitten jossain vaiheessa tollaista kahvia. Sitten täällä on Aavelaiva. Voi olla hyvä elokuva. Mitäs muuta täällä on? Sitten täällä on Peppi Pitkätossu. Peppi Pitkätossu. Mitäs muuta täällä sitten on? Täällä on joku ohjain. Keritäs tää nyt. Katsotaas, mikälainen ohjain tää on. Logitechin ohjain. Onks tää PS2:lle vai millä tää on? Logitechin ohjain on siinä. Sitten, mitäs täällä muuta on? Täällä olis, kattokaa. Sony. Sonyn. PlayStation 2, pieni PlayStation 2. Tällainen pieni PlayStation 2, että jos tää nyt toimii, niin tällä voi sitä pelailla tällaisella pienellä PlayStation 2. Joo, PlayStation 2, PS2, pikkuversio. Kiitoksia siitä, jos se toimii, niin sitten pelaillaan sillä ja siihen on vielä johdot. Johdot löytyy siihen. Löytyy johdot. Virtajohto löytyy siihen. Virtajohto löytyy. Sitten on Scatterliitin on. Se voi olla hyvä jossain vaiheessa. Sitten on parta, tommonen no partakoneköylä. Se oli sitten siinä. Ja sitten on vielä, mikähän tää, oi, kun se lähtee yhä, tää on periseistä, kun yhdellä kädellä joutuu puhelimella, niin kaikki ei pysy käsissä. Ja nytkö se meni paskaksi toi. Mut sit täällä on vielä tämmönen joku, mitä täällä on. Ei täällä ole mitään pattereita. Ei tässä ollut, täällä ei ollut mitään, tää oli vaan tämmönen. No on täällä jotain Windows-puhelimen tällaisia. No tässä ei ollut mitään tässä kasassa. Lappuja, lippuja, millä mä en itse tee mitään, enkä näillä, enkä tällaisilla. Näillä mä en tee mitään, pattereilla ja näillä. Nää ei ollut niin hyviä, mutta jos... Tää on hankala, tää on saatanan hankalaa, kun ei tätä saa mihkään tätä. Nyt kun mä en pysty kuvaan kunnolla, kun ei ole kuvausmahdollisuutta parempaa, niin tää on aika periseistä kuvata tälläin kännykänä. Niin tässä ei ollut mitään, jos tää on hyvä. Tää täytyy testata, että miten tää pelittää, tää kakkonen ja tää systeemi. Niin kiitoksia. Kiitoksia PS2:sta, jos se pelittää hienosti, niin oon sitten ihan tyytyväinen. Ei mitään muuta kuin katsotaan pelittääkö jossain vaiheessa. Tällästä. Kiitoksia lahjoituksesta. Nyt oli ihan hyvä lahjoitus. Joo, tämmöset tuli. Ei mitään muuta siellä ollutkaan sitten. Tällä kertaa.
Joo, meikäläinen lähtee suihkuun ja alan viettelee tätä viikonloppua tässä ja katsotaan, mitä viikonloppu tuo tullessaan. Ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.